koira kalastaa. Kunnon möllykkä tulee. Viiden sentin saira tuossa. Nyt pisti veneen. Ai että imaa syvälle. Imaa syvälle kuule. Tieltä on tulossa ahven. Jaa, hyvä. Ai. Onpa tuossa komien kokoinen. Teette otti nyt. Tuommoinen aika luonnollisen väline. Nyt haavi äkkiä. Oh. Sen verran möllykkä tuossa tää. Aina ottaa näitä vähän isompia haavilla vielä, kun ei. No ei tuo nyt loppuunsa ollutkaan niin iso. Se vaan tuntuu. Mutta ei se nyt ihan pieninkään ollut. Mutta. Siitäpä se alkaa apporre. Appore veteli. Aika syvälle. Otti vihreä. Sävyinen 5 TT 5.5 senttiä. Kunnon möllykkä. Nyt on 5-senttinen saira mulla. Viisenttinen saira ja 1.5 gramman jikipiä. Elikkä erittäin kevyt piä ja siinä annetaan sen tulla, kato sairaan pikkuhiljaa. Sieltä vaan saira ja ihan semmonen puol kellasta aina. Suunnilleen puol kellasta aina sillä liikutellaan sitä sieltä. Niin. Sieltä se ahve iskee. Tosiaan niin kevyellä piällä. Tässä on pikku virtaus vielä, joka liikuttaa sitä. Sieltä, ei. Sieltä. Kunnon möllykkä. On tämä saira tappopeli tuolle ahvenelle. Sieltä.
Kyllä ahven tykkää, kun tarjottaa sairaan sinne noin. Sieltä. Kendosae on tosiaan mulla 1-8 grammoa on tässä se viehesuositus. Herkkä vapaa, niinku sikariokki, niin yksiosainen keppi, niin sieltä iski tuas. Sieltä. Sieltä. Pienempi kaveri tuli nyt. Siellä on nyt kaveri kiinni. Oho, oho! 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 Kuhan piru iski tuosta. Ihan vaan lähdin tuosta lennosta koettamaan, niin Ai, että onko miakua. Saira iski. Saira löi kuule kiinni. Tuohas tuli komia kuhaa vertsulla. Pertsulla vaahissa tuossa. Nyt pitää lähteä akku laittamaan, nimittäin 2% GoPro-akkua jäljellä. Semmonen kuha nousi tuossa. OneYear.fi Spin Tube Mikado.